Opiskellessamme trooppisia hirmumyrskyjä ja tornaadoja totesimme, että tuuli saa energiansa kosteista ja lämpimistä ilmamassoista. Näissä äsken mainituissa myrskytyypeissä ilma on pystysuuntaisesti kerrostunutta sillä tavalla, että alailmakehässä on hyvin kosteata ja lämmintä ilmamassaa, jonka yläpuolella on kylmän ilmamassan kerros, ja mitä voimakkaampi ja jyrkempi tuo lämpötila ja kosteusero on, sitä voimakkaammiksi kehittyvät tuulet. Polaaririntamassa kahden ilmamassan lämpötila ja kosteusero toteutuukin pohjois-eteläsuunnassa. Polaaririntama, sehän on Ferrelin solun ja napasolun välinen rajapinta, missä kylmän napailman massan ja Ferrelin solun puoleisen lämpimän kostean ilmamassan raja kulkee. Me tulemme seuraavaksi tarkastelemaan tätä rajapintaa sääsatelliittinäkymänä, ikään kuin karttaesityksenä tämän punaisella merkityn ikkunan kohdalta näin kuvitteellisesti. Ja katsomme, mitä tapahtuu tässä kahden jyrkästi eri lämpötilaisen ja myöskin kosteudeltaan erilaisen ilmamassan rajapinnassa. Polaaririntama on paikka, jossa napasolun puolella puhaltavat viileät itäiset tuulet ja Ferrelin solun puolella lämpimät läntiset tuulet. Voimme ajatella, että polaaririntama ehkä hetkittäin saavuttaa tällaisen tietynlaisen lepotilan, jossa se on verrattain suora. Tämä voisi olla meillä tässä esityksessä nyt vaikkapa hetki ykkönen. No arvatenkin, jos täällä tuulet puhaltavat vastakkaisiin suuntiin, polaaririntama epäilemättä alkaa yleensä mutkitella. Ja jos siihen alkaa tulla tällaisia kiemuroita, on oletettavaa, että ne kiemurat syvenevät. Se on jälleen tällainen itse itseään ruokkiva tilanne, jossa alkaa tulla entistä jyrkempiä mutkia. Sellaisia polaaririntaman kohtia, joissa Ferrelin solun puolelta työntyy tällaisia lämpimän ilmamassan kielekkeitä kauas tuonne napailman keskelle, kutsutaan matalapaineen soliksi. Sola, sehän on tällainen jyrkkärinteinen laakso. Se on melkein sama asia kuin kanjoni, mutta tätä nyt kutsutaan matalapaineen solaksi. Kahden tällaisen matalapaineen solan välissä saattaa olla paikka, jossa tuolta navalta työntyy tätä napasolun kylmää ilmaa kauas tänne Ferrelin solun alueelle. Ja tämänkaltaisesta ilmamassan kielekkeestä käytetään nimitystä korkeapaineen selänne tai korkean selänne. Säätiedotuksessa saatetaan mainita vaikka, että Fennoskandian alueelle alkaa vahvistua korkean selänne. Ja se tarkoittaa juuri tällaista navalta kohti päivän tasaajaa työntyvää kylmän ilmamassan kieleketä. Tyypillisesti tämä on tuollainen Skandinavian niemimaan levyinen. Eli Norjan ja Ruotsin pinta-ala mahtuisi hienosti tähän tällaisen korkean selänteen alueelle. Toisaalta sitten usein kuulee, että Pohjois-Atlantilta lähestyy matalapaine. Ja se puolestaan tarkoittaa juuri tällaista matalapaineen solaa, joka siellä jossakin Norjan rannikolla Islannin eteläpuolella on muodostunut. No jos ajatellaan napasolun ja Ferrelin solun keskinäistä rajankäyntiä tässä polaaririntamassa, niin nythän tämä napasolu on pinta-alaltaan paljon pienempi kuin mitä tämä Ferrelin solun vyöhyke täällä keskileveyksillä. Ja näin onkin, että nyt nämä läntiset virtaukset tässä on aina vähän niin kuin niskan päällä, niin että sekä nämä korkean selänteet että matalapaineen solat, ne liikkuu lännestä kohti itää. Ja nyt jos me vaikka suomalaiset olemme jollakin tietyllä hetkellä täällä vaikka tällaisen korkean selänteen alueella, meillä usein silloin on tuommoinen verrattain aurinkoinen viileähkö navalta tulevan ilmamassan vaihe, niin voidaan odottaa, että noin vuorokauden kuluessa täältä alkaa lännestä tulla sitten tämä tällainen lämpimän ilmamassan kieleke. Ja seuraavana päivänä me ollaankin sitten tuolla lämpimän ilmamassan keskellä. No aina siellä, missä kaksi eri lämpötilaista ilmamassaa kohtaa, syntyy sateita.
sillä siinä lämpimämmässä ilmanmassassa oleva kosteus tiivistyy pisaroiksi. Ja nyt tällaista matalapaineen solan etureunaa kutsutaan lämpimäksi rintamaksi, koska se on tämän lämpimän ilmamassan itäreuna, eli etureuna, joka sieltä tulee. Ja tässä kohdassa tyypillisesti on aika voimakkaita ja pitkäkestoisia sateita. Siinä vaiheessa, kun ollaan tuolla matalapaineen solan alueella, sateet saattaa pikkuhiljaa heiketä, mutta jälleen kun täältä tulee tämä kylmän ilmamassan korkean selänteen etureuna, niin tässä kohdassa alkaa jälleen sitten sadella. Ja usein ne on niitä päiviä, että puolen tunnin välein paistaa aurinko ja puolen tunnin välein tulee vettä aivan kaatamalla. Että semmoista hyvin vaihtelevaa säätilaa. Ja tätä kutsutaan kylmäksi rintamaksi ja sääkartalla sitä merkitään tämmöisellä kolmiosymbolilla. Lämmin rintama tällaisella pyöreällä symbolilla, kylmä rintama kolmiona. No kun näitä tällaisia matalapaineen solia tuolla kehittyy ja korkean selänteitä, niin usein käy sitten niin, että ne alkavat itse asiassa irtautua tältä lähtöalueeltaan. Mä oon tähän nyt M-kirjaimella merkinnyt näitä lämpimän ilmamassan kakkuja, jotka täältä alkaa sitten suuntautua kohti napaa. Ja toisaalta sitten näitä kylmän ilmamassan kakkuja, jotka suuntautuu täältä napailmasta kohti päivän tasaajaa. Ja nyt nähdään, että tuossa kohdassa, missä tämä irtautuminen tapahtuu, kylmä ja lämmin rintama saavuttavatkin toinen toisensa. Tällaisesta rintamasta, josta ei nyt enää oikein pysty sanomaan, että onko se kylmä rintama vai onko se lämmin rintama. Pannaan siihen nyt vaikka oranssia väriä, kun toi musta tuossa nyt ei oikein niin kovin hyvin erotu. Käytetään nimitystä okluusiorintama. Se on suomeksi yhtymärintama. Ne saavat siis toisensa kiinni, kylmä ja lämmin rintama. Ja siitä nyt ei pysty sitten todella enää sanomaan, että kumpi siinä on kyseessä. Tuossa on toi paikka, josta tämä kylmän ilmamassan kakku on täällä irtautumassa omalta lähtöalueeltaan. Ja toisaalta sen vieressä oleva lämpimän ilmamassan kakku, joka tässä irtoaa, niin myöskin tämä kohta, missä se alkaa sanoa niin kuin morjens tolle omalle lähtöalueelleen. Täällä on tätä lämmintä ilmamassaa. Niin siinäkin on vaikea sanoa, onko se nyt kylmä vai lämmin rintama. Nämä ovat siis näitä okluusiorintamia, nämä kohdat, missä tämä tapahtuu, tämä ilmamassan tällainen, niin kuin sieltä tulee tavallaan tuollainen kupla. Ja nyt seuraavassa vaiheessa tämä meidän hieno polaaririntama räjähtääkin tavallaan niin kuin atomeiksi. Siellä on nyt todellakin kylmän napailman keskellä näitä lämpimän ilmamassan kakkuja. Tämä kaikki on kylmää napailmaa, siellä on vähän niin kuin väärän kaltaista ilmamassaa ja samalla tavalla nämä navalta karanneet kylmän ilmamassan kakut ovat täällä sitten Ferrelin solun alueella. Ja nyt ei oikein pysty sanomaan, että missä se polaaririntama nyt oikein on. Jossakin täällä se on, mutta ei ole selkeää jyrkkää rajapintaa näiden kahden ilmamassan välillä. Ja tämähän on tyypillistä kaasukehän käytökselle, että sehän on tuollainen kaoottinen järjestelmä, joka aina välillä niin kuin noudattaa tiettyjä vaiheita. Ja sitten siellä tapahtuu tämmöisiä hajoamisia. Kun Mantsan kakkoskurssilla opiskelet vaikkapa El Niñoa, niin huomaat, että ITC on tyypillisesti kanssa sellainen ilmamassojen rajapinta, jossa tällaista vastaavaa hetkittäistä häviämistä esiintyy. Tällaiset eri lämpötilaiset ilmamassat, ne sitten liikkuvat niiden luonteenomaisesti. Ja nyt jos ajattelet tätä, että on hyvin lämmintä ja kosteata ilmamassaa napailman keskellä, niin sehän on kevyempää kuin tämä ympäröivä ilmamassa. Ja niinpä tällainen lämpimän ilmamassan kakku, niin se on hyvin voimakkaasti kohoavassa liikkeessä. Mitä lämpimämpää ja kosteampaa se ilmamassa on, sitä voimakkaampaa se nousuvirtaus sitten siellä napailman keskellä on. Ja nythän sinne tilalle alkaa tältä ympäristöstä virrata korvausilmaa. Täältä alkaa puhaltaa tuulia kohti
kohoavaa ilmamassaa. Se tarvitsee tilalleen uutta ilmaa. Koriolisvoima pyrkii kaartamaan sen omalle oikealleen, mutta tämä matala paineen imuri lopulta imaisee sen kaiken puhaltavan tuulen tuonne sisälleen. Niinpä se sitten onkin, että nämä tällaiset matalapaineen alueet täällä ylhäältä katsottuna imevät noita tuulia tällä tavalla vastapäivään kaartuen. Vastaavasti nämä korkeapaineen alueet painuvat täällä lämpimässä ilmamassassa alaspäin. Ja silloinhan niiden alta tuuli poistuu ulospäin. Kaikki se sinne alle jäävä ilmamassa joutuu pakenemaan paikalta, kun tämä korkeapaineinen massa painuu alaspäin. Sehän on raskaampaa kuin tämä ympäröivä lämmin ilmamassa. Ja nyt tämmöisessä paikassa sitten niin tuulet on varsin hiljaisia, koska tältä pieneltä alueelta se paine purkautuu laajalle alueelle tänne ympäristöön. Siinä ei kovin voimakkaita virtauksia tapahdu. Sen sijaan nämä matalapaineet imaseekin sitten nämä tuulet tänne sisäänsä niin, että ne kiihdyttää vauhtiaan. Tämä nyt on sitten se matalapaineen keskus tässä. Jos näitä tarkastellaan nyt sivukuvana, että meillä on maan pinta tässä tällä tavalla rasteroituna. Täällä on tämä matalapaineen alue, jossa siis ilmamassat nousevat ylöspäin ja ympäriltä tuuli, korvausilma virtaa tänne. Ja tässä sitten on tämä korkeapaineen alue, jossa ylhäältä alaspäin tulevat ilmamassat, niin pakottaa aikaisemmat ilmamassat siirtymään sivuille. Näistähän käytetään nimitystä sykloni näistä matalapaineen alueista ja sitten noin korkeapaineen alueet taas tuntee nimen antisykloni. Ja täällä alhaalla vielä tämä tämmöinen yleisnäkymä tästä. Tästä voisi nyt tämmöisen tietynlaisen niin kuin elinkaariajattelun sitten vielä tuoda esille. Eli tässä nyt näkyy yhdellä paperilla nämä äsken piirretyt vaiheet. Mä oon tähän merkinyt niitä nyt näkyviä 5. Nyt yhteen tämmöiseen sykliin tuossa polaarin rintamassa, niin siihen menee semmoinen ehkä parisen viikkoa. Että se tämmöisestä lepotilasta pikkuhiljaa sitten alkaa muodostaa näitä matalapaineen solia ja korkeapaineen selänteitä. Ja sitten ne okluusiorintamavaiheen kautta hajoaa saarekkeiksi. Ja sitten jälleen se polaaririntama kokoaa itsensä, kun tässä se hetkeksi häviää. No nyt tässä mun kahvakuvassa kaikki tapahtuu tällainen hyvin niin kuin pyöreinä muotoina, niin kuin huomaat. Mutta todennäköistä on, että olet kapatuvalta oppikirjoista nähnyt sellaisia esityksiä, joissa tuo polaaririntaman käyttäytyminen niin esitetään tällaisina niin kuin aika terävinä tämmöisinä kielekkenä, että tämä lämmin ilmamassa tempautuu, siis nämä matalapaineen alueet tempautuu tällä tavalla tämmöisinä teräväkärkisinä kiemuroina itätuulten vyöhykkeeseen. Se johtuu siitä, että tämä lämmin ilma on hyvin kevyttä verrattuna napailmaan, ja silloin ne kohdat, jotka tuonne pisimmälle työntyy tuonne napaiman keskelle, ne on voimakkaassa nousussa ja silloin heti noin itäiset tuulet niitä tempaisee mukaansa. Mutta nyt seuraavassa vaiheessa niin lämpimän ilmamassan kieleke, niin se alkaa siellä kaartua tällaiseksi niin kuin spiraalimuotoon ja sitten siitä lopulta tulee tällainen pyöreä lämpimän ilmamassan kakku. Tämä on nyt se okluusiorintaman sijainti just tuossa kohdassa. Siinä se okluusiorintama on. Ja täältä tämä niinku tämmöisenä kaartuvana kakkuna kielekkeenä tänne irtautuu. Ja sitten siitä tulee tuollainen pyöreä lämpimän ilmamassan kakku. Tää ei tarvitse sillä tavalla ihmetellä tätä näiden kahden esitystavan erilaisuutta. Siinä on vain niinku tämmöinen mallinen tasoinen ero. Tässä kaikki tällä kertaa. Toivottavasti polaaririntamassa esiintyvät tuulet ja sitten myrskyt tietenkin syntyvät siitä, että täällä on harvinaisen lämmintä ja kosteata ilmamassaa liikkeellä. Kiitoksia. Kiitoksia tästä ja hyvää jatkoa.